No jäi kyllä pääosin semmoset positiiviset, että pelattiin semmoista nousujohteista pesistä ja peronnettiin meidän peliä koko kauden ajan. Et toki alkukausia ei vähän harmittaa, ei saatu käännettyä noissa pelejä meiltä, mutta ulkopelissä kyllä löytyy parannettavaa. No oli kyllä loppujen lopuksi aika helppo päätös, että tai siis oli semmoinen looginen jatkumo tälle uralle, että pystyi hyvin yhdistämään opiskelun ja urheilun, ja totta kai se vaikutti isosti, että viime kauden joukkueesta niin moni jatko ja sit saatiin monta uutta tyttöä tähän mukaan. Ja valmennustiimiin saatiin siirtyä laajuutta ja lisää osaamista, niin oli kyllä helppo päätös loppujen lopuksi. No kyllä hetken mietin, tai niin kävin mun vaihtoehdot läpi, mutta kyllä loppujen lopuksi oli aika helppoa, koska tämä oli montakin syytä, että minkä takia tämä oli hyvä valinta. Olen viihtynyt tosi hyvin täällä joukkueessa ja seurassa, ja sitten täällä on niin kuin paljon hyviä tyyppejä ja joukkuekin pysynyt niin kuin runko samana, ja lisäksi ollaan saatu paljon niin kuin uusia kasvoja. Ja valmennustiimi on laajentunut, minkä takia sitten tuntuu, että täällä on niin kuin hyvä jatkaa ja kehittyy. Tuntuu, että panostetaan meillä on niin kuin. No on kyllä aika suuret odotukset niin itseltä kuin joukkueelta. En malta odottaa, että pääsee rennonnoitteen tyttöjen kanssa ja sitten varsinkin tekemään töitä uuden valmennuksen kanssa. On kyllä innoissani. Hyvä, kiitos Anne. Kiitos. Kyllä mä odotan, että me ollaan ensi kaudella kahdella viime vuonna, että ehdottomasti enemmän voitetaan. Niin kyllä sitä odotan, että päästään pelaamaan hyvämisestä. Koska on tosiaan niin kuin laaja tiimi ja siinä on sellainen tunne, että niin kuin panostetaan ja on saatavilla tukea niin kuin monelle eri osa-alueelle. Että tuntuu, että ollaan hyvissä käsissä. Larikan Matti Kauhavalta. Pelijohtojuttuja on ollut tapana tuolla Pesisunkkarissa muutama vuosi. Ja pelien pelaajana sitten on kierretty vähän tässä ympäri Etelä-Pohjanmaalta, että on ollut Vähäkyröä ja Ylistarvaa ja Lapuaa ja Nurmo, Seinäjoki. Suurin piirtein niillä alueilla ollaan liikuttu monenlaisessa porukassa. Terveiset kaikille! Olen nuori potentiaalinen joukkue on ja olen tosi innoissani siitä, että hieno lähteä viemään eteenpäin sellaisia urheilijoita, joilla on asenne kohdillaan ja elävät sitä urheilijaelämää tavoitteena päästä eteenpäin pelaajauralle. Olen tutkinut tosiaan aika paljon sitä pelaamista nyt ja pohdittiin siinä, että ulkopeli on yksi teema, jota koetaan tällä kaudella nimenomaan painottaa tuossa. Että varmasti nähdään siinä ehkä sellaista aktiivisempaa pelaamista nyt, mitä aiemmin Lavettarissa on nähty. Ja me ollaan tässä nyt puhuttu potentiaalista joukkueesta, niin potentiaali näkyy varmasti sisäpelissäkin. Eli varmasti tulee yllätyksellisyyttä ja sen mahdollistaa se, että meillä on kohtuun nopea joukkue mun mielestä. Sellainen hyvin kyvykäs joukkue, eli se mahdollistaa pelaamisen monesta kohtaa ja sillä teemalla mennään. Meillähän on Lavettariin muodostunut tosi hieno valmennustiimi siinä, että koen, että meillä on aika tasa-arvoisia, tasavertaisia valmentajia joukkueille. Ja ollaan huomioitu siinä paljon sitä fysiikkapuolta ja ollaan huomioitu myös se henkinen valmennus. Eli meillä on fysiikkavalmennuksessa tällä hetkellä Sanna Luoma Ylivärmästä ja sitten mentaalipuolelle ollaan Emmi Pippola saatu avuksi. Heidän rooli tulee olemaan merkittävä tässä joukkueessa. Lisäksi meillä on siinä kakkospelijohtaja Janika Herrala. Janika on mulle vielä vähän vieras, mutta tiedän, että sieltä löytyy paljon kokemusta ja apuja nimenomaan tälle naispallon puolelle ja juniorin pelaajia osaa kohdata tosi hyvin. Piritta Kärnejärvinen on joukkueenjohtajana ja
Nyt kun nämä kaikki laskee yhteen, niin meillähän on tosi paljon supervisiskokemusta tässä valmennustyössä.